Tämäkin peli opettaa teihin pienille mussukoille, että miten uhka pelataan. Ai, että uhka pelataan vai? Aivan, kyllä. Uhka pelataan tämmöisessä vitun Mario-pelissä, saatana. Ei se riitä, että Konami tekee. Ja nyt Nintendo tekee niiden pienistä fanipojista erittäin pelihimoisia uhkapelaajia, jotka pelaavat niiden elämät kokonaan pois, ilman mitään syytä. Ja se on aivan järkyttävää, siis se on aivan järkyttävää.